Tunnettujen harvinaissairauksien määrä kasvaa parhaillaan huimaa vauhtia. Tällä hetkellä harvinaissairauksia sairastaa noin 6% suomalaisista. Yksi heistä on Anu Heralla, joka sairastaa akromegaliaa eli kasvuhormonin liikatuotantoa. Hänellä diagnoosin saaminen kesti 14 vuotta. Kengän koko on muuttunut 4 numeroa, jota lääkärikin kysyi, niin mä sanoin, niin okei, nyt kun kysyt, niin on muuttunut. Kyllähän mä niin kuin turhauduin ihan välittömästi, koska mä koin, että kaikki ei ole kunnossa, niin kaikkien näiden vuosien aikana. Mutta en tullut kerta kaikkiaan vaan kuulluksi. No kyllähän siihen on ihan selvä syy, ihan tiedon puute. Ei silloin 2007 niin tiedetty sitäkään vähän mitä tänä päivänä, että mä olin niin harvinainen. Harvinaissairaudet ovat henkeä uhkaavia tai kroonisia sairauksia, joilla on alhainen esiintyvyys. Juuri harvinaisuus tuottaa diagnosointiin valtavia haasteita. Se johtuu ihan siitä, että ei edes välttämättä tajuta, että kyseessä on yleensäkään mikään tunnettu sairaus. Harvinaisia sairauksia tällä hetkellä tunnetaan noin 8000 ja siinä tuskin on edes kaikki. Tällä hetkellä uusia harvinaisia sairauksia kuvataan ehkä noin 1 per päivä tai 1 per arkipäivä. Perinnöllisyys lääketieteestä povataan tilanteeseen helpotusta. Yksi hoitomahdollisuus voisi tulevaisuudessa olla esimerkiksi geenisiirto, jossa vaurioitunut geeni korvattaisiin uudella. Ennen ajattelin, että tässä merkittävät muutokset ne voisi tulla ehkä 50 vuoden aikana. Nyt mä epäilen, että 15 vuotta voi olla oikea aika. Se riippuu hirveästi tietysti myös, kuinka paljon tämän alan tutkimukseen ja selvittelyyn uhrataan rahaa ympäri maailman. Anu Herallan sairaus on tällä hetkellä hoitotasapainossa. Oireita ei kuitenkaan voi enää peruuttaa. Alku oli tosi vaikea. Ensinnäkin myöntää se itselle, että en pysty enää siihen, mitä olen aikaisemmin tehnyt ja touhunnut ja ollut melkoinen sähikäinen. Ja sitä mukaan myöntää se toisille ääneen, mutta se helpotti. Mä niin kuin, silloin kun on hyvä päivä, niin mä unohdan nämä kaikki. Mä yritän elää kuitenkin hirveän normaalisti.